Jaa, piikkipäivin kannattaa tulla treffaamaan vanhoja kavereita. Sinne tulee semmoisia tyyppejä, mitä ei tapaa monta kertaa, kun vuosi menee ennen kuin näkee uudesta se. Sitten on mukava, kun joku läiskäsee niskan päälle ja sanoo, että morjens, elät säkin persikalaa vielä. Se tekee ihan hyvää. Ja sitten sen mä tykkäsin sanoa, että alkuun piikkiöpäivät lähti siitä, että piikkiökunta teki ostokset valamuhalla. Liarus tuotiin kukkaset ja mistä kukka mulla tuotiin, en muistakaan, mutta nostettiin vähän omaa kissahäntää tältä. Kissa nosti itse sitä, ei me sitä tarvinnut nostaa. Semmoisia se oli ja sen takia mä tulin uudestaan tänne. Täällä mä voin nähdä Otto Suni Risto ja Vihervuoren Kalevi ja ketään niitä nyt siellä onkin henki. Se mua harmittaa, kun yksi tyttöystävä nuoruudessa sanoi mulle, että mulla on pitkä pää ja mulla meni 3 viikkoa enemmän. Kattasin aina jostain heijastuksesta, että mun pitkä pää tai gei. Sitten mä totesin, että mitä helvetti, että mulla on päinvastoin aika lyhkänen pää ja lyhkäiseksi jäi. Olkaa kaikki tervetulleet ja tulkaa mukka. Sitten kun te näitte mun, niin tarjokkaa kaffet. Kyllä aina maistuu ja papusoppa kans jos on. Tervetuloa. Toki kevään massiivinen tapahtuma Piikkiössä ja nyt 25. kerran juhlatunnelmissa ja juhlan kruunaa mukava muu kuin Paula Koivuniemi 9-miehisen orkesterin kanssa ja kesäshow 2011. Kuka voi siitä jäädä pois? Sen lisäksi Kuurankukka Hallikainen, takavuosien valovoimainen piikkiöpäivätähti, runsaasti oman kunnan tai kylän asukkaat tapaamassa toinen toisiaan perinteiseen kevätpäivään. Ja kun ilmat suosii normaalisti piikkiöläisiä piikkiöpäivällä, niin ei voi muuta kuin toivottaa kaikki tervetulleeksi ja nähdä tämmöinen huippuhieno kevättapahtuma. Olla itse kokemassa ja mukaan. Niin, 25. piikkiöpäivä ja olethan sinäkin mukana.